Tää on tarina yhdestä miehestä, jota naiset ei saa mielestään. Jos et vielä tiedä hänen nimeään, hän on Macho Fantastico. Nimeltään mies on mysteeri ja systeemi on se, et hameväki hysteerinen häntä piirittää, mihin ikin menekään. Hän kyynelee jälkeensä jättää. Bitches. Hän on se macho. Hän on Macho Fantastico. Mies lahjomaton. Legenda kuin pajatso. Maailman mahtavin mies varmasti on. Vastustamaton. Hän on mies, jota muut miehet pelkäävät saavansa selkäänsä. He haluaisivat olla kuten hän. Hän tekee tyttöystävästä spettäjän. Mies, joka tekee mitä tahtoo. Lahjomaton myyttinen sankarihahmo. Kun hän saapuu, äidit ja tyttäret kaatuu ja hengitykset salpaantuu. Keskipiste kaiken alfa ja omega. Paratiisin kielletty omena. Varo tyttö, et ittees riko. Terveisin Macho Fantastico. Hän on se macho. Hän on Macho Fantastico. Mies lahjomaton. Legenda kuin pajatso. Maailman mahtavin mies varmasti on. Vastustamaton. Tulkaa ja kuulkaa miestä niin suurta, ken uljalla ratsullaan ratsastaa. Palvovin katsein katsovat lapset suurinta sankaria. häntä ei kiinnosta sun vitsis. Ainoa mikä motivoi on bitches. Hän on legenda, El Clasico. Mies nimeltään Macho Fantastico. Hän on se macho. Hän on Macho